Onko sinulla joku semmoinen raja, että mihin se lämpö saa laskea tai muuten, että no, sitten ette näin lähde? Se on aika 7 asteen hujakololla, niin kyllä sitten ennen vihillä. Joo. Mutta kun nyt näytti 10 astetta jälkeen mökkiä tosiaan. Siis yksi kerta oli isän päivänä käyttä, niin oli samalla tällä auringonpaista ja muuten heki tuolla vesillä tuli sitten. No mikä se tässä lajissa kiehtoo? Mikä se on se juttu? Ai se kun tuossa tämmönen tuuli, se vauhti. No, semmoset. Kuinka lujaa sillä pääsee hyvillä tuulilla? No tuossa kerran kun oli semmonen puuskittari tuuli, kun mä nyt otan tuon GPS mukaan, että näkyy jäljestä päin, että paljonko on vauhtia. Tuolla, niin. Minä alkaa veneen liatsoa, musta puhuu, mutta kyllä minä vaan kilometriä tunnissa, niin kyllä se jotenkin GPS näytti, että 50 oli kulkenut. Siinä just hyvä, kun oli semmonen niinku puskittainen tuuli, ettei aaltoa tehnyt, se ei niinku hakannut. Siitähän se vauhti hiastui. Esimerkiksi tuota mitä, no maailman ennätys se on yli 90 kilometriä. Koska sinä aloitit tämän lajin? Se ei, joskus sinä tosiaan 81 kesällä, kun ensimmäisen laava osti. Aattelin, että se on semmonen kesähelteen laji, ettei minä märkä pukukka tarvii. Niin nyt on 3 lautoa ja 6 purjetta ja tuon kokoinen aalto pitää olla. Tämähän se pahin on tässä hommissa, että jos on semmoset lämpimät rukkaset tai muuten se täältä menee jummiin, niin sen takia tässäkin on tällä, että mä pystyn ajan aikana pistämään takaisin piiloon, jos tarvitaan. Mihin suuntaan ajattelit tästä nyt lähteä? Tuo tuuli on näin, että tuo tuoli päin lähtee. Viukka moo!